Eli tervetuloa Digi for Adults-hankkeen webinaariin ja terveisiä täältä Tampereelta, Tampereen aikuiskoulutuskeskuksesta TAKista. Mä olen Henna-Riikka Ahvenjärvi ja olen Digi for Adults-hankkeen projektikoordinaattori. Ja tämä on kansainvälinen hanke, jossa meillä on kumppaneita Ruotsista, Tanskasta, Itävallasta ja Espanjasta. Ja tällä kertaa me keskitytään tässä webinaarissa ihan tähän meidän Suomen näkökulmaan toteutuksesta, ja sen takia myös kieli on sitten Suomi tässä webinaarissa. Tämä webinaari tosiaan tallennetaan, ja tallenne jaetaan sitten tuolla meidän YouTube-kanavalla, ja siitä infotaan myös Facebookissa ja Twitterissä. Ja keskusteluosio tosiaan ei siihen tallenteeseen tule mukaan. Ja meillä on mukana täällä mun kanssa tätä webinaaria vetämässä Jyrki Lempinen ja Pirjo Silman. Haluatteko Moi sieltä? Kaikille. Hei vaan kaikki. Huikata sen verran. Tervetuloa seminaariin. Kuvassa mukana. Eli tosiaan Pirjo on ollut mukana alusta asti ja kertoo omista kokemuksistaan sitten tämän hankkeen eri vaiheissa ja erilaisissa menetelmissä ja muissa, missä ollaan mukana. Ja Jyrki on tullut sitten mukaan tässä vähän myöhemmin, mutta kertoo myöskin sitten noista, mitä tekee, niin kun vähän päästään eteenpäin. Ja meidän hankkeen verkkosivu löytyy osoitteesta www.digiforadults.se. Eli jos teillä on mahdollisuus avata se vaikka siihen omalle koneelle, kyllä mä vilautan sitä tässä nyt sitten täältä näytöstäkin, mutta se, että voi olla mukavampi sitä siitä omalta koneeltakin katsoa sitten välillä näkyy paremmin. Ja tuolla meidän kotisivulla, meidän blogissa, miten sitä nyt haluaa nimittää, se on vähän kaikkea tätä, eli se on meidän blogi, se on meidän nettisivu, se on meidän tiedotuskanava, niin täällä nyt sitten löytyy kaikki oleellinen meidän hankkeesta tähän mennessä. Ja meidän hanke siis kehittää kouluttajien ja opiskelijoiden digiosaamista. Eli se on niin kuin tiivistetysti se meidän ydin tässä hankkeessa. Ja tämä on Erasmus Plus-rahoitteinen kansainvälinen hanke. Ja tämän perusidea tosiaan on lähteä liikkeelle hyvin käytännönläheisestä kehittämisestä. Eli meillä on toki tuolla vähän taustateoriaa ja muuta, niistäkin kerron lyhyesti, mutta nimenomaan halutaan käytännössä kokeillen edistää sitä, että meidän kouluttajat osais entistä paremmin käyttää digilaitteita ja tekniikkaa ja sovelluksia ja toisaalta myös työskennellä sitten opiskelijoiden kanssa niin, että myös ne opiskelijoiden perustaidot kehittyy siellä. Digitaidot toki, mutta usein kun me treenataan sitten näitä digitaitoja, niin kyllä siellä hyvin oleellisena osana tulee myös nämä muut perustaidot, eli ihan lukeminen, kirjoittaminen, puhuminen, kuunteleminen, esiintyminen, ryhmätyöskentely, tämän tyyppiset taidot. Ja tuolla meidän kotisivulla löytyy projektin esittely toki, eli ihan jo siinä etusivulla, ja sen lisäksi sieltä löytyy sitten tämä About-sivu, missä on kerrottu tosiaan nämä meidän kumppanit. Eli me ollaan TAKion koordinaattori tässä hankkeessa, vetää tätä verkostoa. Sen lisäksi meillä on BFI Wien tuolta Itävallasta, Wienistä, Vux Tuuström Tanskasta, ja sitten Sundsvallin kunta on mukana aikuiskoulutuksen puolelta tuolta Ruotsista, ja Sepasan Bartolome de Tirajana Espanjasta, eli Kanarian saarilla on sitten meidän yksi kumppani. Ja meistä löytyy tietoa myös Epalessa ja sen lisäksi sitten Facebookissa ja Twitterissä. Ja totta kai nyt sitten tässä kutsuisin teidät kaikki seuraamaan mielellään meidän toimintaa myös tuolla Facebook-sivulla. Ja sitten jos olette Twitterissä, niin siellä myöskin. Ja molempia toki pääsee seuraamaan ilman, että kirjautuu Facebookiin tai Twitteriin. Eli Facebookissa meillä on ihan julkinen sivu ja Twitterissä myöskin julkinen tili. Eli sisältöjä voi seurata, vaikkei sitten kirjautuiskaan. Mutta lämpimästi tervetuloa meidän viimeisiä kuukausia seuraamaan. Eli nyt nimenomaan meillä tapahtuu aika paljon tässä syys-, loka-, marraskuun aikana, kun kaarretaan nämä viimeiset 3 kuukautta tässä hankkeen loppusuoralla, niin nyt meillä on
todellakin aika paljon jo esiteltävää, mitä voidaan sitten käydä läpi ja toivotaan myös, että niitä kokeillaan ja hyödynnetään muualla. Mutta tämä on meidän hankkeen niin kuin tämmöinen peruskuvaus oikeastaan, että mistä on kyse. Käytännön läheistä tekemistä, kokeilemista, pieniä menetelmiä, hyvin niin kuin tarkkaan mietittynä aina siihen, että kenelle me tätä työtä tehdään, eli asiakkaat on se tärkeä, meidän opiskelijat ja kouluttajien osaaminen, siinä tietysti se ydin. Ja tähän ytimeen oikeastaan meillä on tämä meidän koulutusmalli, eli meillä on tämmöinen CDCIL-koulutusmalli, mihin tämä meidän hanke pohjautuu. Laitoin linkin vielä tuonne chattiin myös tuolla meidän kotisivulla olevaan infosivuun. Ja siellä nyt lukeekin, että testing ThingLink, eli me kokeillaan meillekin uusia välineitä, ja nyt meillä on tämmöinen ThingLink-toteutus tulossa tähän mallin kuvaukseen. Eli se on hieman vielä keskeneräinen, niin kuin monet näistä meidän hommista, eli jos esiteltäisiin vasta valmista, niin sitten mentäisiin ihan varmaan marraskuulle, mutta halutaan mielellään näyttää myös, että mitä ollaan vielä tekemässä ja mitä on menossa. Eli tämä on Content and Digital Competence Integrated Learning, tämä peruskoulutusprosessi, mikä meillä on tässä taustalla. Ja tähän siis osallistuu meidän hankkeen kouluttajat, ja meillä on kaiken kaikkiaan ollut täällä joka maasta aina yksi kouluttaja, jolla on ollut sitten vertaispari toisessa maassa. Ja he ovat tehneet yhteistyötä, kehittäneet yhdessä opetusmenetelmiä, pieniä opetusmenetelmiä, joita me kutsutaan caseleteiksi. Ja sitten he ovat myös kokeilleet toistensa opetusmenetelmiä. Ja siellä taustalla näiden kouluttajien tässä oppimisprosessissa on nyt sitten ollut tämä CDCIL-malli. Eli siellä ensin lähdetään liikkeelle ensimmäisestä vaiheesta, jossa lähdetään perehtymään siihen. Ja tässähän me yhdistetään meidän hankkeessa sekä verkkotyöskentelyä tietysti, että myös sitten meillä on ollut tämmöisiä tapaamisjaksoja, koulutusviikkoja, missä kouluttajat on tavannut ihan kasvokkain paikan päällä. Eli yhdistetään näitä molempia. Ja vaiheittain, kun edetään, siellä on vielä sitten sivulla vähän tarkempi selitys siihen jo, että mitä nämä vaiheet täällä meidän koulutusmallissa on. Eli ensin orientoidutaan siihen, että mitä ollaan tekemässä. Sen jälkeen tehdään yhteistyötä, meillä on luennoitsijoita, on perehdytty asiaan, tehty vierailuja. Ja sitten on yhteistyötä tämän vertaismenetelmän puitteissa, eli tehty yhteistyötä sen oman parin kanssa sieltä eri maasta. Ja sitten totta kai tavoitteena on, että me jatketaan tätä levittämistä eteenpäin siellä omassa organisaatiossa aina. Eli jokaisessa organisaatiossa tehdään nyt sitten vertaistyöskentelyä eteenpäin. Ja se on meneillään nyt jo sitten. Ja totta kai me julkaistaan sitten kaikkea, mitä on tehty, mitä on tuotettu. Ja nyt tämä meidän web-sivu on nimenomaan se tämmöinen Open Educational Resource, eli avoin kaikille käytettävissä oleva sivusto, josta saa kaikkea lainata, kokeilla, käyttää, kommentoida. Eli toivotaan, että nyt tässä syksyllä saataisiin mahdollisimman paljon erilaisia kokeiluja myös meidän hankkeen ulkopuolisiin organisaatioihin ja palautetta, eli kehitettäisiin vielä eteenpäin tätä meidän kokonaisuutta. Ja totta kai sitten aina kerätään palautetta ja reflektoidaan, eli se on myös yksi osa tuota mallin loppupuolta sitten, ja sitä me ollaan tekemässä juurikin myös tässä syyskuun aikana, ja siihen me tarvitaan myös sitten sitä palautetta. Ja nyt jos ajatellaan, että miten tämä malli on käytännössä toiminut, niin mitä sä Pirjo ajattelisit, minkälaisia kokemuksia sulla on ollut tästä vertaistyöskentelystä ja ulkomaan koulutusviikosta? Sä olit Itävallassa Viinissä, eikö näin? Joo, mä olin Itävallassa siitä jo aikaa yli vuosi sitten kesäkuussa. Ja ensinnäkin niin kuin se ryhmä, kun silloin orientoiduttiin tähän hankkeeseen ja projektiin ja oppimiseen, niin siinä ryhmässä heti tuli semmoinen olotila, että tämä on niin kuin turvallinen ryhmä, että tässä voi niin kuin lähteä hyvin eritasoiset henkilöt tämän digitaalisuuteen liittyen niin mukaan. Ja silloin jo heti ensimmäisenä päätettiin, että jokainen lähtee siltä tasolta, mikä on nyt tällä hetkellä, eikä
tavoittele mitään kauhean suuria. Ja toki osa oli sitten jo paljon enemmän perehtynyt ja oppinut jo näissä digitaidoissa. Mutta mä lähdin aika alusta et sekin oli tosi hienoa, että näki siellä Itävallassa, että mitä siellä tehdään. Siellä oli luentoja meille järjestetty ja sitten käytiin tutustumassa vanhassa kirjastossa, missä tehtiin sitä, justiinsa muokattiin näitä tai kuvattiin siis ihan kirjoja digitaaliseen muotoon ja tällä lailla. Että semmoista hyvin yleissivistävääkin tuli, mutta sitten tietysti nämä taidot, että ne on niin kuin kaikista tärkeimmät. Mulla oli kuvaaminen, niin kuin sähköisen kuvan muokkaaminen ja blogi oli semmoisia, mitä mä otin mukaan tähän hankkeeseen ja harjoittelin niitä mun opiskelijoiden kanssa ja sainkin sitten ihan semmoisen opetusmateriaalin tehtyä ja siitä on tullut ihan hyvää palautetta opiskelijoilta, että minä oma kouluttaja niin kuin opettaa niitä. Et tokihan meillä takissa olisi asiantuntijuutta muutenkin, mutta ihan hyvä, että niin kuin se oma kouluttaja ottaa näitä haltuun tämän tyyppisiä juttuja ja pystyy sen sitten niin kuin heti kytkeen siihen itse ammattiosaamiseen. Tämä blogi oli semmoinen, että blogin opettaminen, niin itse mä en koe, että mä mikään hyvä siinä, mutta siinä muutama opiskelija niin kuin innostui siitä ja mä tein juuri tämmöisen kyselyn, niin pari on lähtenyt kirjoittamaan blogia. Ja se on mun mielestä jo tosi hieno asia, että pari on niin kuin uskaltautunut ja toki heillä on sitten niin kuin taitoja enemmänkin siihen itsellä. Mutta että tuo jo niinku esille tämmöisiä työkaluja ja välineitä ja nimenomaan niitä ilmaisia ohjelmia, mitä pystyy käyttämään niinku netistä, niin sekin on jo hyvä asia, tuo tarjolle niitä. Sitten siellä Itävallassa oli hauska, ne oli niinku sitten taas tähän blogiin niinku tehnyt semmoisen version, eli mulla oli tavoitteena mun opiskelijoilla, että ne lähtee tekemään portfolioa sisustusalan opiskelijat, kun ne oppii kaikennäköisiä kädentaitoja sisustusremontointiin liittyen esimerkiksi, niin ne niin kuin ottaa kuvia ja sitten tekee sitä portfolioa sinne blogiin. Mutta siellä Itävallassa ne oli kehitellyt tämmöisen, että niillä oli tämmöinen ryhmä, että niillä oli niin kuin sen ryhmän sisäinen oma blogi. Että ne oli niinku erilaisen version taas tehnyt siitä blogista. Mun mielestä se oli hienoa, että jostain saa sen idean ja sit sitä niinku kehittelee siihen omaan opetukseen soveltuvaksi. Ja tämän ryhmän kautta sai tosi paljon kaiken näköisiä ideoita. Ja mulla on nyt sitten meneillään tämmöinen videon kuvausprosessi, että mä tänään kuvasin juuri verhokiskon asennusta ja lähden sitä editoimaan, että tosi paljon mä oon saanut niin kuin rohkaisua ja innostusta niin kuin tähän digitaalisuuteen koko tältä ryhmältä. Et hieno juttu, että uskalsi lähteä mukaan. Joo, ja ihan just niin kuin sanoit, niin jokainenhan on lähtenyt omalta tasoltaan. Että ei ole mitään tiettyä semmoista, että kaikkien pitäisi osata samat asiat ja kaikkien pitäisi samalla tavalla soveltaa samaa menetelmää. Eli juurikin se, mitä tässä on ollut hienoa niin kuin nähdä, on, että miten eri tavalla samaa menetelmää voi hieman erilaisella kohderyhmällä soveltaa. Ja sitten toisaalta myös kehitellä vähän yhdessä sitä palautteiden pohjalta, että miten tämä voisi mulle toimia parhaalla mahdollisella tavalla, että miten mä pääsisin tämän kanssa eteenpäin. Ja todella juurikin toi ideoiden kehittäminen myös eteenpäin. Et mielenkiintoista on nähdä sit seuraavaa vaihetta, että nyt kun me päästään vähän tätä kehittämään omassa organisaatiossa ja toivottavasti löydetään myös sitten kokeilijoita meidän organisaatioiden ulkopuolelta, niin voidaan taas saada aivan erilaisia ideoita ja kokemuksia. Ja tuossa myöskin, mitä kerroit noista vierailusta ja tutustumisesta toisen tyyppiseen organisaatiokulttuuriin ja toisen maankin kulttuuriin ja tapoihin tehdä asioita esimerkiksi tämän digitalisaation tiimoilta, niin siitä on kaikki antanut palautetta, että se on ollut erittäin mielenkiintoista.
Että jo siitä voi saada ideoita omaan työhön ja tekemiseen, kun nähdään, että miten jossain ihan toisenlaisessa paikassa tehdään asioita. Et siinä mielessä tämän tyyppisessä hankkeessa se kasvokkain tapaaminen on kuitenkin vielä ihan tärkeää ja merkityksellistä. Et vaikka mekin muuten tavataan pääasiallisesti verkossa, esimerkiksi näissä Kypen välityksellä, niin sitten kuitenkin on hienoa, että meillä on niitä kasvokkaiskohtaamisia. Et ne on hyvin tärkeitä myös tämmöisessä projektityöskentelyssä. Ja tuossa kun Pirjo mainitsikin juuri, että minkälaista menetelmää olet kehittämässä, niin tuolta meidän verkkosivulta löytyy tämmöinen Caselet Track, ja sieltä löytyy tällä hetkellä sitten esimerkiksi saksaksi, englanniksi, espanjaksi, ruotsiksi ja myös suomeksi osa, eli englanniksi löytyy kaikista laajin versio näistä julkaistuista menetelmistä. Laitan tuohon vielä, jaha, nyt tuli CDC jälleen linkki uusiksi, mutta laitetaan toi englanninkieliset caseletit linkki vielä tuohon chattiin, jos haluatte avata sen sinne omaan koneen eri ikkunaan vaikka. Eli täältä löytyy nyt sitten tämä meidän listaus näistä englanninkielisistä caseleteistä. Eli nämä on niitä pieniä opetusmenetelmäkuvauksia ja kokeiluja. Eli nämä kuvaukset on kokeiltu käytännössä ja ne on kirjoitettu kaikki samalla tavalla auki. Eli jokaisesta löytyy tämmöinen perustietopaketti täällä meidän blogisivulla. Eli kuka on tekijä, keneen voi olla aina yhteydessä, jos haluaa. Ja sitten sieltä löytyy pieni tiivistelmä, että mistä on kyse, kun tästä caseletistä puhutaan. Ja sitten siellä löytyy aina se myös se lopputulos, mikä on tavoitteena ollut tässä menetelmässä. Ja sitten myös se tarkempi PDF-muotoinen caselet-kuvaus, jossa on purettu hieman enemmän auki sitä sisältöä. Ja aina kun täällä avaa jonkun caselet-kuvauksen, menetelmäkuvauksen, niin siellä voi toki niin kuin äänestää, että jos kokeilee esimerkiksi, niin voi sitten merkata, että no onko mä sitä mieltä, että tämä oli nyt 3 tähden verran, 2 vai 1. Ja erittäin mielellään, jos kokeilee, niin jättäisi meille myös sinne kommentin tähän caselettiin. Eli tätä palautetta me toivottaisiin hyvin mielellään, jos joku innostuu näitä täällä kokeilemaan. Ja täällä löytyy monenlaisia tämmöisiä perusmenetelmiä, eli löytyy tosiaan erilaisia sovelluksia, esimerkkinä nyt tämä ThingLink. Sitten siellä on video-CVn tekemistä green screen-tekniikan avulla. Senhän voi toki tehdä ilman green screeniäkin, mutta tässä menetelmässä on nyt kokeiltu sitä. Siellä on tiedonhakua, tiedon luotettavuuden arviointia, sovelluksista esimerkiksi Creasaa kokeiltu, Padlettiä. Eli tällaisia kuvauksia täällä löytyy. Englanniksi näitä on tällä hetkellä kaikista eniten. Mutta sieltä löytyy myös jo sitten suomenkielisiä, eli suomeksi kun klikkaa sen OER Caselet Trackin sieltä auki, niin sitten sieltä lähtee löytymään näitä suomenkielisiä kuvauksia. Ja toi kuvaus, mistä Pirjo juurikin puhui, niin löytyy sieltä varmaankin aika lailla ihan ensimmäisenä, eli viimeisenä postattu, eli kuvan käsittely ja blogin luominen. Ja oliko sulla Pirjo opiskelijoilta kokemuksia, mitä he ajatteli tästä menetelmästä? No tietysti toi kuvan käsittely, niin sehän on hirveän tärkeä sisustusalalla. Että ne kuvat, mitä niin kuin esittää, että ne on niin kuin fiksun näköisiä ja että osaa rajata ja vähän kirkastaa ja katsoa sitten, että ne on niin kuin semmoisia asianmukaisia, että ehdottomasti haluavat jatkossakin, että tätä opetusta on että kokivat sen hyvin tärkeäksi, että nyt kun tein tämmöisen sähköisen kyselyn, niin eilen illalla katsoin, että mitä sinne on vastattu, niin on niin kuin kaikki on sitä mieltä, että ehdottomasti tätä opetusta tarvitaan ja niitä onnistumisia tuli sitten jo sen opetuksen aikana. Ja osallahan tietysti semmoisia, jotka on niin kuin tämmöisiä kädentaitoisia, niin välttämättä ei ehkä siihen tietotekniikkaan niin halua perehtyä. Mutta tämän he kokivat tosi tärkeäksi, tämän kuvan käsittely. Ja vielä se, että kun se on tämä Pixelr-ohjelma, ilmainen ohjelma, ja se, että tarjoaa niin kuin tämmöistä, mitä voi kotona käyttää ilmaiseksi, ja se on vielä suomen kielellä.
niin sekin siinä oli tosi hyvä plussa. Et ei tarvitse miettiä, että mitä ne englanninkieliset ohjesanat siellä sitten tarkoittaa. Joo. Ja tuossa tuli hirveän monta tärkeää pointtia. Tosiaan kyllä monilla meidän opiskelijoilla, vaikka he niin kuin kädentaidoiltaan voi olla hyvinkin taitavia, niin voi tosiaan näissä tietoteknisissä taidoissa olla aika isojakin puutteita. Ja silloin nämä on myös matalan kynnyksen menetelmiä ja tapoja rupeaa kehittämään näitä asioita. Että ei lähdetä liian vaikeasti liikkeelle tai kovin monimutkaisilla sovelluksilla, vaan että katsotaan, että mitä me pystytään tekemään tosiaan ihan tämmöisillä ilmaisilla, niin kuin esimerkiksi tässä menetelmässä on käytetty tätä Pixleria. Tämän saman menetelmän voi toki niin kuin toisintaa ihan mille tahansa vastaavalle sovellukselle, että ajatushan on lähinnä, että voidaan helposti, nopeasti tehdä tätä, ja sitten meillä on myös siellä sitä ammatillista näkökulmaa siihen sisällön oppimiseen, että mikä siinä on, miksi sitä kannattaa hyödyntää. Ja täällä meidän menetelmäkuvauksissa on aina kerrottu se yhteenveto ja tuotos, ja mihin asiayhteyteen tämä kokeilu juurikin on liittynyt. Sen lisäksi siellä on tämä tietoteknisten valmiuksien oppiminen, eli mitä tavoitellaan sillä, että mitä tietoteknisesti opiskelija oppii. Ja sitten myös tietysti tämä sisällöllinen, eli siellä on sekä sitä sisältöosaamista siihen ammattialalle, että mitä halutaan, että tiedetään ja opiskelijat oppii. Ja sitten on myös tarvittavat digitaaliset työkalut ja tekniset välineet. Ja siellä voi usein olla myös jo valmiina vähän vaihtoehtoja, eli usein nämä on hyvin paljon sovellettavissa erilaisille välineille ja työkaluille myöskin. Eli nämä on vain niin kuin tietty käyttö. Esimerkki, käyttötilanne, asiayhteys. Sitten siellä on kuvattu tämä oppimismenetelmä, eli kerrotaan vähän mahdollisesta osanottajamäärästä, ajasta, valmistelun sisällöstä, itse oppimistilanteesta, ja sitten siellä on usein yhteenveto, että mitä esimerkiksi voidaan yhteenvetona tehdä. Ja löytyy myös sitten linkit noihin verkkoresursseihin, eli esimerkiksi tässä tuohon Pixleriin ja WordPress.comiin, joita tässä esimerkissä on nyt sitten käytetty. Ja näitä vastaavia nyt meillä on siis täällä muitakin. Eli nyt jos ottaa sieltä sen suomeksi, niin siellä löytyy esimerkiksi nyt sitten tämä video-CV green screen videona. Ja aivan samanlainen kuvaus löytyy sieltä, eli tiivistelmätuotos ja se asiayhteys, missä on kokeiltu. Ja sitten sieltä löytyy se varsinainen caselet, eli menetelmäkuvaus, joka on nyt sitten aivan samalla pohjalla kuin toi toinen. Eli nämä on kaikki hyvin selkeä käydä läpi sitten, koska ne on kirjoitettu siihen samaan muotoon. Haluatko Jyrki muutaman sanan sanoa tästä? Tämä green screen hän on nyt tätä sun ominta aluetta, niin millä tavalla tämä green screen työstäminen on ja miten opiskelijat on suhtautunut, mitä tästä on tykätty, miten opettajat on suhtautunut? Sitähän on tykätty kamalasti, sen kiinnostaa niin opettajia kuin opiskelijoitakin, koska vaikka se on vanha tekniikka, mä oon itse törmännyt siihen jo reilu 20 vuotta sitten, kun pikkukakkosessa pääsin vähäksi aikaa näyttelemään, niin näin siellä TV2 tiloissa, kun käytettiin sinistä kangasta, mehän käytetään vihreitä, eli molempia voi käyttää. Ja kaikki hauskinta varmaan siinä on just se, että kun sinne voidaan laittaa taustakuvaksi ihan mikä kuva vaan, mikä opiskelija itse haluaa tai kouluttaja laittaa. Tai sinne voidaan laittaa tosiaan videopyöriin taustalle, sinne voidaan laittaa animaatio. Eli onhan se semmoinen, silloin pääsääntöisesti hän on tämmöisiä hauskoja kuvia, mitä sillä ovat ihmiset päässyt tekemään. Ja ne on tykännyt, varsinkin naiset tykkää tämmöistä eläintaustakuvista. Miehet on sitten ottanut vissiin vähän enemmän ympäristöä ja jotain autokuviakin näkyy siellä oleva. Että sä oot tällaistakin jakoa jo tehnyt tästä, perehtynyt vähän, että minkälaisia kuvia käytetään. Kyllä se melkein tietää, kun tulee ihminen siihen, että minkälaista kuvaa mä rupean tarjoamaan taustakuvaksi. Joo. Ja tässähän niin kuin se, että usein se, mikä on tässä huomattu, on, että tämä tietty niin kuin hauskuus ja mukavuus, mikä siihen tekemiseen myös porukassa liittyy, niin usein helpottaa myös sitä, että opitaan samalla niitä teknisiä valmiuksia. Eli miten tehdään videoa ja millä tavalla sitä ehkä hieman voidaan editoida, tarviiko editoida. Et näistähän on sitten tehty toki näitä vähän vakavampia, eli nimenomaan näitä video-CV:itä, joita voi käyttää sitten työnhaun tukena ja siinä, että erottautuu vähän niistä muista työnhakijoista. Ja nykyisinhän toi video-CV-treenaus on hirveän hyvää senkin takia, että joillakin saattaa olla tämmöinen
ennakkohaastattelu myöskin videolla, eli lähetetään kysymykset, joihin pitää sitten tallentaa, videoida oma vastaus sillä esimerkiksi sivulla, missä ne kysymykset on. Niin tämä on hirveän hyvää treenausta siihenkin. Eli tässä on mun mielestä hyvä menetelmä, esimerkki siitä, että opetellaan sekä tietoteknisiä valmiuksia, tietotekniikkaa, digitaitoja, mutta toisaalta myös voidaan harjoitella monia tämmöisiä sisällöllisiä taitoja. Esimerkiksi sitä oman osaamisen analysoimista, esittelemistä, esiintymistaitoa, mistä on sitten esimerkiksi siinä työnhakuprosessissa paljonkin apua. Ja tähän näissä caseleteissä aina se idea, että näitä voidaan tehdä niin kuin ryhmäkohtaisesti, voidaan opiskelijakohtaisesti muokata. Eli nämä voi olla vähän erilaisia versioituna aina eri porukalle, että ei tarvitse juuri kirjaimellisesti tehdä sitä näin. Ja juurikin tämän esimerkiksi tämän videoinninhan voi muuttaa johonkin toiseen asiayhteyteen aivan yhtä lailla, että se ei ole pakko olla juurikin CV, mitä siinä sitten videoidaan. Ja näitä tosiaan voi täysin vapaasti täältä ladata itselleen talteen, eli täältä voi näitä PDF-jä tallentaa itselleen, voi käydä toki lukemassa aina täältä sivulta. Ja meillä löytyy täältä nyt myös sitten tällainen Submit Caselet-kohta, joka tulee täydentymään nyt. Eli täällä on tämmöinen pieni lomake, jolla voi halutessaan myös lähettää meille oman tämmöisen menetelmäkuvauksen, joka me lisätään sitten tuonne meidän OER Caselet Trackiin, eli tähän menetelmäkokoelmaan. Ja nyt nimenomaan tänään Suomessa ensi viikolla Itävallassa me julkaistaan tämmöinen open call, eli tämmöinen avoin kutsu siihen, että me kutsutaan kaikki meidän verkostot tuottamaan ja kokeilemaan näitä meidän caselettejä. Eli mielellään kaikkea saa kokeilla. Voi antaa palautetta, olisi todella hieno kuulla, että mitä voidaan kehittää jossain menetelmäkuvauksessa ja menetelmässä vielä eteenpäin, mutta myöskin osallistumalla sitten tähän open calliin, eli lähettämällä tänne meille oman caselet-kuvauksen, voi osallistua nyt sitten tämmöiseen caselet-kilpailuun, jonka voittaja julkistetaan marraskuussa. Eli virallisesti laitamme tämän liikkeelle ensi viikon tiistaina meidän kansainvälisessä webinaarissa, mutta saatte vähän ennakkotietona ja tässä kohdin. Eli marraskuussa tosiaan sitten julkaistaan tämä voittaja Caselet, joka tänne on lähetetty, ja voittajalle on palkintona iPad. Ja tästä tulee myös sitten tietoa tästä Open Callista nyt tämän ja ensi viikon aikana tuolla meidän nettisivulla, Facebookissa ja Twitterissä. Eli kannattaa seurata. Ja tässä vaiheessa toki voi jo sitten miettiä, että olisiko itsellä joku kiva caselet-kuvaus, menetelmäkuvaus, mitä on käytännössä kokeillut, mikä voisi olla jollekin toisellekin hyödyllinen kokeiltavaksi. Eli meidän tämmöinen kunnianhimoinen tavoite on saada koottua tätä tämmöistä Open Educational Resource -menetelmäkokoelmaa vielä eteenpäin, eli ei pelkästään vaan meidän projektiryhmän menetelmäkuvauksia, vaan myös laajemmin meidän verkostojen kuvauksia kaikkien meidän kumppanimaiden, mutta mikä ettei minkä tahansa muun maan puolesta. Eli tosiaan kannattaa osallistua, ja tästä kerrotaan lisää vielä tuolla meidän blogissa nyt sitten tämän ja ensi viikon aikana. Eli nämä nyt meidän nämä koulutusmalli, sitten täällä on nämä meidän menetelmät, mitä ollaan kokeiltu. Ja näitä meidän kokemuksia näistä kokeiluista voi myös käydä lukemassa sitten tuolta meidän blogisivulta. Eli sinne on nyt jo tullut mukavasti joitakin kokemuskuvauksia, mutta niitä tulee vielä lisää, varsinkin tuossa ensi viikon aikana, kun meillä on tämmöinen viikko tuolla Itävallassa, että kokoonnutaan porukalla näitä työstämään eteenpäin, viimeinen hankkeen koulutusviikko, niin tuonne tulee taatusti vielä paljon lisää aineistoa. Eli täältä voi sitten lukea näistä kokemuksista, mitä liittyy näihin caselettien menetelmien kokeiluun. Ja tosiaan, niin kuin mainitsin tuossa jo, niin meillä on ensi viikolla tulossa nyt sitten tällainen kansainvälinen webinaari. Ja
Me ei olla vielä julkaistu sitä tuolla blogissa, niin mä jaan teille tuosta sitten tuon meidän webinaarimainoksen, joka tästä loppuviikosta sitten julkaistaan. Niin toivottavasti nyt teillä näkyy siellä toi meidän webinaarimainos, eli tosiaan tiistaina 19.9. 13.30 tätä Central European aikaa, eli 14.30 Suomen aikaa. Meillä on sitten tämä kansainvälinen webinaari, jossa meillä on koko meidän hankeverkosto koolla. Ja siellä me käydään läpi vähän laajemmin nyt sitten tätä, että minkälaista on ollut tämä tämän meidän koulutusmallin mukainen kouluttautuminen, mitä kokemuksia, mitä hyötyjä, mitä ehkä haasteita on ollut. Ja sitten käydään läpi näitä menetelmiä, mitä eri maissa on tuotettu ja niihin liittyviä kokemuksia. Ja siellä me myöskin sitten kerrotaan tästä meidän Open Call-kutsusta, eli kutsutaan virallisesti sitten kaikki koko verkostossa mukaan siihen, että pääsee tuonne kilpailemaan sitten tästä Caselet-menetelmäpalkinnosta eli iPadista sillä omalla kuvauksellaan. Ja tuolla on tiistaina 14.30 Suomen aikaa ensi viikolla pääsee mukaan suoraan samalla tavalla kuin tänäänkin, eli bit.ly/digi4adults-webinar. Tällä linkillä pääsee suoraan vastaavanlainen Skype-istunto siellä tiedossa. Eli sillä voi tulla sitten seuraamaan ja kysymään ja keskustelemaan meidän koko verkoston kanssa. Eli tänään ollaan Tampereelta, ensi viikolla ollaan Viinistä, mutta ihan yhtä lailla tosiaan sitten toivottavasti kaikki yhteydet toimii yhtä mainiosti kuin täälläkin yleensä. Mutta tässä nyt niin kuin tiiviisti ja lyhyesti tämä käytännön sisältö siitä, että mistä on meidän hankkeessa kyse, mitä me ollaan käytännössä tehty, minkälaisia tuloksia me on saatu aikaan.